Moikka! Huomenta! Sattuuhan korvaa. Hyvä, että tarvikalla on puhjannut. Me kuvataan teille tänään Markuksen kanssa video, jossa me vaihdetaan meidän ruokavaliot 84 tunniksi. Ja Markushan käy maanantaista perjantaihin aina ammattikouluja ja siellä syö, mitä nyt ikinä syö. Se selviää tänään mullekin. Ja äiti syö vähän fitimpää ruokaa sitten. Vähän fitimpää ruokaa. Mulla on siis semmonen kausi menossa tällä hetkellä, että mä yritän maanantaista perjantaihin syödä vähän fitimmin ja käydä vähän salilla ja tälleen. Ja sit viikonloppuisin saa vähän. Elikkä lähdetään katsomaan, mitä me syödään arkipäivänä ja mikä on meidän ruokavalio. Aloitetaan heti aamupalasta. Are you ready? Yes. Saatatte ihmetellä, miksi mun aamupalapöytä on tyhjää täynnä, mutta Markus ei siis syö aamupalaa koskaan. Mä en syö aamupalaa, koska mä en kerkeä. Sanotaanko näin? Sanotaanko näin, että Markus priorisoi unet viimeisen tippaan saakka. Se on sen sängyssä, se nousee, laittaa kengät ja kävelee ovesta ulos näin. Ja ovi menee kiinni. Ei mitään, ei mä kerke, jos ehkä maksimissa kerkeen nappaa banaania, se on niinku kerran kahdessa viikossa. Joo. Eli Markus ei syö yhtään mitään, niin täällä ollaan nyt sitten nälissä suin. Ja itsehän aamupalaksi syön melkein joka aamu tällaisia banaanilettuja. Ja näissähän on tosi monta eri ohjetta, miten näitä voi tehdä. Mä laitan näihin vaan yksi banaani ja kaksi kananmunaa. Sitten mä muussan, sekoitan, paistan ja sitten mä laitan tuohon päälle puolet tämmöisestä vanukkaasta. Sitten mulla on yleensä aina berokka tässä, mutta se oli loppu ja se oli vetänyt aamulla vikaan. Ja kahvi. Markus oli hyvä, kun sanoi mulle äsken, mä en sitä äiti halua sitä fufukahvia, että mä haluan ihan suoratin kahvia. Ja hän tarkoitti fufukahvilla siis tätä. Ja mä oon alkanut juomaan tätä nyt viime aikoina, kun tää on niin helppo ja nopea, tää on mun mielestä tosi hyvää. Miten no, fufukahvi? En ole itse maistanut vielä. No miten sä voisit sanoa, että fufukahvi? Oikeesti on hyvä. Niin on, mä tiedän. Pitäis alkaa syömään aamupala vähän useammin. Ai että, varmaan maistaa. Please! On ihan hyvä, voisi tulla vähän vesi liikaa. Vesi, sehän oli tosi vahvaa kahvia. Mitä ihmettä, bro? Syö nyt ne banaanit. Onko se tehty veden seossa? Joo, niin kaikki kahvit tehdään. Miten sä ajattelit, että kahvi tehdään? Älä vastaa, äläkä nolaa mua. Okay. Äläkä nolaa meitä enempää. Tää pitää varmaan leikata pois koko videosta. Markuksen puolustukseksi hän on juuri herännyt. Joo. Aamupalat on nautittu, Markus edelleen haukottelee. Markuksella oli tänään siis koulussa tämmönen, oliko täällä pajapäivä? Joo. Ja sen takia pystytään nyt sitten olla kuvaamassa tätä videota tälleen kotolta käsin. Mutta Markus sanoi mulle äsken, kun siis nyt olisi lounaan aika, että Markus ei yleensä syö koulussa. No, joskus silloin tällöin, riippuu mitä ruokaa, mutta yleensä mä en kyllä fiilla kouluruuasta, joten yleensä menee kyllä silleen kaupan kautta. Ja se, mitä mä ostan sieltä kaupasta, se ei välttämättä ole mitään äiti lempari, mutta haluatko kuulla? No kerro mulle. Siinä on pari vaihtoehtoa. Se on joko, että mä ostan 2 strippiä ja 3-leivän. Joo. Tai sitten mä ostan 2 strippiä, kana-3-leivän. Tai sitten mä ostan 2 strippiä ja kinkkujuustokroisantin. Tai sitten mä ostan kinkkujuustokroisantin ja 0,5 maitopurkin. Siinä on mun vaan ruoka, mitä mä syön ensimmäisen, koska mä syön aamupalaa. Ostaaks sä ikinä muuten energiajuotavaa? En ikinä. Maito tai 2 strippiä, se on se jompikumpi noista. Mä juon... Pitää päästä myös halvalla, koska jos menee usein kauppaan, niin pitää pysyä budjetissa. muuten lompakko näyttää erittäin tyhjältä. Siis mä en kyllä tiennyt, että sä et koulun ruokaa syö. No, mä oon luullut, että sä aina niinku siellä piilaat oikein ja kasaat itsellesi kauheat määrät safkaa ja oot siellä uff. No siis joo, mä syön... Mutta ei, sen sijaan sä haet joku 3-leivää ime trippiä jossain koulun takapihalla. Mulla on siis joka päivä aamupalan jälkeen noin tunti siitä, niin mä otan kylmän energian juotavan, joten Markus saa nytten sen. Pitkästä aikaa tälleen aamussa. Ja mua harmittaa itse se, koska mä en saanut aamupalaa kahvia. Kahvi on mulle... No niin, ja se olisi nyt sitten tämmösen pienen välipalan aika. Sulla on 2 vaihtoehtoa. Joko saatat 2 strippiä, tai sit saatat 0,5 maitotölkki. Siis Markus sanoi mulle äsken, kun mä kävin ostamaan nää tripit sille, kun mä kysyin, että mitä trippiä sain ostaa, niin se on aina
Pirkan vadelma trippi. Ne pitää olla Pirkan vadelma trippejä. Edelleen pitää pysyä budjetissa. Okei. No totta. Toi menee liian kalliiksi. Siis mä en tiennyt, että ihmiset nykypäivänä juo enää trippejä muuta kuin alle 5-vuotiaat. Se on vähän MC-oma taktiikka. Todella hyvähän tää trippi on. Joo, tää. Mä mietin vaan, miksi sä saat samalla rahalla juissin. Siinä on enemmän. Se on liikaa. Kommentoikaa he tuohon alas, että syöttekö te koulussa ruokaa. Mä silloin kun opiskelin ammattikoulussa, niin silloin on pakko kyllä myöntää, että se ruoka ei ollut ehkä ihan priimaa. Mutta tuli kuitenkin... No ei ehkä jokaisena päivänä tullut syötyä. Kyllä mä hain aika paljon kanssa kaupasta. Mutta ammattikorkeassa kun mä opiskelin, niin siellä oli oikeasti tosi hyvät ruuat. Mutta kyllä mä luulen, että nyt vähän sen täyttää vatsalaukkua. 2 tunnin päästä mulla itellä on tämän mun... nautinnon jälkeen yleensä lounas ja silloin mä pääsen syömään Markuksen kolmioleivän ja 1,5 litran maitotölkin, että kyllä nyt on nautintoa kerrassa. Joo. Mä teen eilen tämän päivän ruuat valmiiksi, tää on siis ihan tämmöstä perusta. Tässä on jauhelihaa, sipuli ja makaroni, sit mä laitan siihen päälle tämmöstä vähemmän suolaa ja sokeria, ketchup ja sitten tätä vihreä tapaskoa, kurkkua ja tomaattia. Ja tässä on sitten se, mitä Markus koulussa syö, kun se ei syö noita koulun ruokia, niin 1,5 litran maito ja kanakolmioleipä. No niin, nyt tulee äitin lounas, mikä menee MC:n suuhun. MC:n suuhun. Okei, vähän liikaa salaa. Ketchupia. Okei, näyttää hyvältä. Ihan tolleen mukavasti. Ja sitten tää on mun lemppari. Tää kulkee niinku melkein joka aterian mukana. No, ei noin paljon, herranjumala. No, en mäkään puhutu sun kanakolmioleipä täytteesi. Siellä on mitä on. Siis mun mielestä ruuassa pitää olla poltetta. Mä tykkään semmoista mausteista ruuassa, chili ja kaikki, niin se on kyllä ihanaa. Ano vaan, se vihreä, kyllä se punainen tapasko on vähän liikaa, mutta toi on niin tulista, eikö niin? No ei, se on niin tulista. No ei. Täällä lähtee Markuksen kanakolmioleipä testiin. Mut kyllä tän jälkeen kyllä vessassa käydään. Mä sanoisin, että tän jälkeen käydään vessassa. Mä en muista milloin viimeksi mä oon sijannut maitoa. Siis jotkut tähän tykkää niinku kun ne menee kännistä baarista kotiin ja käy snäkärin kautta ottaa tyyli pyttipannun ja sitten maidon. Ei tulis mieleenkään. Mitähän menee pakki sekaisin? Snäkeri ja maito, toi on kyllä varmaan kova yhteen. Tiiäks mikä ois muuten kova? No. Mun koulussa on mikro. Mhm. Aina kun me tehdään illan ruokaa, niin sit mä laitan sen messiin sen ja laitan sen mikroon. Mm. Tuossa on oikeesti isiä. Se on oikeesti tosi hyvä. Oi! No, ja morjentes. Tuliko se pummi tänne? Mä ostin Leijalle tällaisen kameran meidän kämppään, niin Markus sanoi mulle, että oh, että tää on vähän huono juttu, että voiko se please kertoa, että mihin tää kamera oikein menee? Tuo on vähän huono juttu. Se on ihan superhyvä siitä, että me päästään näkemään, mitä kaikkea Leija tekee, kun me ei olla kotona ja kaikki muutkin tyypit täällä. Se on muuten varmaan ihan kiinnostavaa. Juu, se on todella kiinnostavaa katsoa, mitä täällä puuhaillaan. Voi olla, että se kamera päättyy suoraan tähän näin. Se olisi jälleen ruokailun aika tässä vaiheessa yleensä, kun Markus tulee koulusta kotiin, niin mä syön välipalaksi. Mulla vaihtelee tosi paljon siis välipalat, mutta yleensä mä syön tätä keson vanilja cheese, siitä on ihan superhyvää. Ja sitten tällainen välipala proteiinipatukka. Nää kanssa vaihtelee ja jos mä teen ruokaa, niin Markus syö mun tekemään safkaa. Ja sitten 1 tai 2 leipää. No niin, nyt Markus kokkaa sen tyypillisen safkaan. Mitäs on, onko sinne kaikkea vihreitäkin tulossa? No. Mietitään sitä sitten. Yleensä tää riittää. Onko se tosissaan? Siis aromisolaa käytetään silloin, sä laitat sinne kurkun viipaleita. Ei. Elikkä... Siinä on MC leipä. No se on. Ei oo mikään lemppari kyllä, kyllä tää menee. Se vastasi se mun ketsuppi. Makaroni nyt tuu. Mun kokkaa. Mitä oikeesti sä pyydät mun maistamaan lomaa tekemään ruokaa, missä on vain ketsuppi lisättynä? Mennään. Mä pakkaan just tässä laukkua ja mä lähden käymään päivän treenillä. Toi Markuksen ateria antoi ihan hyvin energiaa. Sulla ei Markus tänään ollut treenejä. Ei oo, mulla on välipäivä. Ihan hyvin on mennyt tähän asti toi ruokavalio. Mä pärjään kyllä ilman aamupalaa, vaikka mä tykkään, se on niinku päivän paras osuus, joka on ensinnäkin se kahvi. Mut just ainoa, että mä kaipaan kahvia ja energiaa juotavaa. Mä juon siis 1 kupin kahvia päivässä.
Se on aamulla ja siitä 2 tuntia niin mä juon mun energiajuotavan. Jesse ja Leija oli odottaa mua yllärinä salin ulkopuolella. Ja nyt me mennään käymään kaupassa. Kaikki ketkä tuntee mut ja on seurannut pitkään tietää, että mä oon semmonen yö-iltakokkaa ja me syödään tosi myöhään kaikki. Niin nyt lähdetään ostamaan ruokatarvikkeita ja sit mä alan kokkaamaan. Tarvitaan kunnolla kajaa. Mä tulin just salilta, niin siinä on sulle banaani. Siinä on treenienergiaa sullekin nyt sitten. Joo. Nyt mulla on kyllä ihan kunnon nälkä itse asiassa. Hello katsoja. Ootko vaan, no niin, elikkä. Tänään me syödään tortilloja. No. Sun tortilla tulee tämmöstä salatiilleen. Tortilloja? Ja mun tortilla tulee tästä. Tää on muuten erittäin niinku sellainen, niinku tää on niin realistinen situation kuin ikinä voi olla. Jep. Mä sanoin aina, Markus aina miettii, että miten ihmeessä kukaan voi tehdä tortilla tämmöisestä jäävuorilehdestä, että se on niinku itkensä huijaamista. Mutta tänään Markus pääsee maistamaan tämmösiä vähän terveellisempiä tortilla, mä pääsen syömään Markuksen tortilloja. Let's see. Ei muuten... No... Mitä? Tekis kyllä mieli tähän. Toi sali sekä hiffrapunasohde teki ihan superhyvää. Ja tää on myös siitä tosi hyvä, kun me hokataan tälleen tai mä kokkaan tälleen iltaisin, että saa sitten huomiseksi lounaan, niin ei tarvitse huomenna tehdä ruokaa, niin mä teen aina sen verran enemmän, että riittää sitten ainakin seuraavaksi päiväksi. Jesse tuli äsken tuohon noin ja alkoi nostelee paitaa. Tuli turhapurot. Tuli kuhun turhapurot tähän kysymään, että tarvitset kaupasta tai muitakin. Se oli vaan, voi hemmetti, kuvasko toi? Harmikseni ei kuvannut. Siis mua ärsyttää niin paljon limet, josta ei tuu mehua. Sitten mä haluan laittaa ne mikroon, ne menee ihan tuli kuumaksi. Mä saan sieltä jotain mehua ulos. Mikros, katsotaan tuleeko nyt. Yes, sir. Ja jos siis ihmettelitte, miksi täällä on näin hiljasta, niin Markuksen tyttöystävä on täällä. Niin sen takia ne liittyy siellä huoneessa. Eikä ole täällä kiitos, kun silmässä 5 minuutin väliin. Onko ruoka kohta valmista? Onko ruoka kohta valmista? Aika iso kulo tästä loppupeleissä tuli, mutta nyt vielä mausteet tähän näin. Sitten mä oon paistelemaan meidän kanoja. Onko yhtään reiti vielä? Perusanani, perunäskuset sanani. Sitten laitetaan tänne vähän suolaa. Siellähän meillä oli se lime jo. Ja sitten täältä näin tätä. Vielä kanat, niin ollaan valmiita. Rakas aviomiehenikin tuli osallistumaan kokkaukseen, eli hän avasi tämän purkin ja kerro vain. Murskattua fetaa on. Murskasi vähän fetaa tuossa noin tähän mukiin. Että... Niin mä teen mun tortillani aina tällaiseen lättyyn, että mä otan tuolta 2 tällaista ja sitten mä asettelen ne tälleen. Markus käyttää fetaa ja mä en. Markus tuli tänne ja kysyi, missä se feta on? En käytä. Tää on ihan kauheeta täällä sisällä. Miten niin? No noin. Jalapeenot. Mikä se on sun mielipide? Teikki on siivottu ja mulla on ollut nyt viime aikoina joka ilta tapana ottaa tällaista detox-teetä. Niin Markus saa nyt sitten maistaa sitä. Jatketaanko me aamun vielä tätä? Jatketaan. 24H. Aamupalat vielä. Tai no mähän en saa aamupalaa, mutta sinä saat mun upean aamupalan. Hyvää yötä katsojat, nähdään huomenna. Katsotaan mikä on meininki. Tuohon käteen. Peace and love. Hyvää huomenta. Markuksen, me piti kuvata tänään vielä toi vika syöminen, eli aamupala, mutta Markus vanhojen tapojen mukaisesti nousi, lähti suoraan koululle ja unohti kokonaan, että meidän piti kuvata. Mähän en olisi tänä aamupalaa saanut, mutta Markus on saanut mun ihania banskulettuja. Mut hei, toivottavasti te tykkäsit tästä videosta, ja jos te haluaisitte lisää tämän tyylisen, niin laittakaa peukut pystyyn, niin me tiedetään sitten, että kuvataan näitä teille jatkossakin. Ja nähdään taas, moi moi.